Hyvää huomenta. Nyt on perjantai kello 7, joka tarkoittaa sitä, että on aika neljännen aamuskapajakson. Tilanne on tällä hetkellä 2-1, eli minä johdan. Ja nyt näyttää siis pahasti siltä, että minä saan päättää kaikki leffat koko tänä vuonna, mitä me katsotaan. Ei mun mielestä kyllä näytä vielä yhtään siltä, että tässä on vielä skaboja jäljellä ja musta tuntuu, että mä tuun voittamaan vielä loppujen lopuksi. No katsotaan. Katsotaan. Tänään on vuorossa piirrä ja arvaa peli. Meillä on täällä hatussa lappuja, jossa on logoja. Sieltä otetaan yksi lappu ja se piirretään tälle tabletille. Jos piirros arvataan, niin piirtäjä saa 2 pistettä ja arvaaja saa 1 pisteen. Itse olen piirrä ja arvaa haka, joten tämän pitäisi olla helppo nakki. Arvotaan perinteisellä kivi, sakset, paperilla. Paperi, saksilla. Kivi, paperi, sakset. Okei. Okay. Kivi, paperi, sakset. Sara. Yes. Okay. Eli mä saan piirtää eka. Saanko mä nähdä sen? Et saa. Ah, okei, okay. Joo. Unohdin sanoa, että tässä on 30 sekuntia aikaa arvata piirros. Saa arvata niin monta kertaa kuin haluaa. Sara, aloitetaan NYT nyt! OP! Joo. Kiitos. Paitsi, että oliko toi nyt hyvä vai on. Varmaan hyvä, en mä tiedä. Mä sain 2. Noni. Katsotaas, mitä täältä tullaan. Aika alkaa nyt. Häh, mikä toi on? Niin. E.A. Yes. Hyvin meni. E.A. Se on toi EA. Electronic Arts. No, että oli joku erityinen yes. Nimi. Saran piirrosvuoro. Missä täällä on valkoinen? No tää nyt on sitä valkoista. Myönnä muista, mitä se on. Domino's pizza. Ei! Taitaa olla aika kohta. Miten se meni täältä? Onko toi logo? Mikä ihme? Toi on joku pizza, Sara. Joo. Unohin, että millainen se oli. Melkein sama, Sara. Melkein sama. Voi ei, miten mä en. Aika alkaa nyt. Tää! Starbucks! Joo! Ihan selvä yes. Starbucks. Tämä oli ihan täydellinen. No niin, tää on ihan. Sun pitää sanoa, että aika alkaa tai jotain. Aika alkaa nyt. Mikä tää nyt vois olla? Mikä tää nyt? Mä en ite tiedä. Et sä voi tehdä tahallaan tolleen. Onks tää Twitter? Joo. Seuraavaksi tämä logo. Instagram. Kyllä. Hyvä. Me ollaan oikeesti molemmat. Meidän pitäis olla jonkinlainen tiimi tässä näin. Onks toi Michelin? Mä en muista, mikä se nimi on. Se on Michelin. Joo, se. Yes. Pallomies. Se ei varmaan nimi ei ole pallomies. 5 lappua jäljellä. Peli on 9-9. Aika alkaa. Jokeri. Kyllä. Vitsi, mä oon hyvä. Ei vaan mä oon hyvä, toi oli ihan täydellinen piirustus. Toi oli hyvä arvaus multa. Mun mielestä oli hyvä multa. Okei, okay. Please arva. Mikä ihme olet? Onks toi joku vihanen mies? Vihanen huutava mies. Vihainen huutava mies. Tälle ja
Mietin nyt. Volkswagen. Et etinyt. Ei! Oikeesti? No miksi sä teit sit semmosen vihasen miehen, eikä? No yritin tehdä sit mahdollisen paljon tän näköisen, niin mä olisin ehkä päässyt paremmin, jos mä olisin vaan tehnyt tollasen yksinkertaisen. Toi oli kyllä vähän vaikea. No. Aika alkaa. Toi... Come on. Jodel. Kyllä! Jodel tuli sieltä piirrettyä. Okei. Okay. Tää on kyllä vähän vaikea. No niin. En. Come on, mikä sä tiedät? Ei kyllä oikeesti oo mitään hajua. Oikeesti mietin nyt! Mietin nyt! Piirrä paremmin! Siinä on kaksi jotain koiraa tuijottaa toisiinsa. Ei oo! Red Bull! No miten toi on Red Bull? Miten toi ei oo Red Bull? No olisit piirtänyt tyylisen tölkin siihen, en mä tiedä. Tämän erän viimeinen lappu on tässä näin. Ja se on mun piirrettävä. Mikä sieltä... Aika alkaa nyt. Arvaa nyt hei! Mikä toi Come on? On? Tää on ihan selvä! Come on! Mikä toi on? Tää on ihan selvä! Come on! Se mulla tulee mieleen se, saanko mä yritä se... se reppumerkki. Sano vaan se ääneen. Fjällfjärven. Tää on se Fjällfjärven. Joo. Oliko? Mä en ollut koskaan ite nähnyt tota logoa silleen läheltä. Ensimmäinen erä on ohi. Mulla on 13 pistettä, Saralla on 11 pistettä, onpa söpö pistemäärä. Naurettavaa. Eli tässä toisessa erässä tänne hattuun on laitettu jotain asioita, niin kuin kirjoitettu, ja meidän pitää sitten piirtää, mitä siellä lukee. Pisteet menee samalla säännöllä kuin ennenkin. Kivi, paperi, sakset. Ja Sara voitti tietenkin. Mulla ei oo mitään hajua. Mikä tää on? Okei. Okay. No nyt vaan piirrän jotain, mitä mä ajattelen, että se olisi. Tää on tosi kiva juttu, hei. Teräsbetoni. Ei, mutta olis mun tunne, että niin tyhmäks, kun tää on kumminkin sama juttu, mikä pitäisi tietää. Linnut syöttävät toisiaan. Ei. Ketun huuto. Oi herra jestas. Se oli joku ryhmähau. Ryhmähau. Okei, onks meidän yleissivistyksessä joku aukko? Okei. Aika alkaa nyt. Saako olla numeroita? Joo. Jonne. Jalkapallon pelaaja. Cristiano Ronaldo. Mä meinasin sanoa sen just seuraavaksi, se on jonkun jalkapallon pelaaja. Cristiano Ronaldo on ihan selvästi. No ihan kyllä selkeä. Se on ihan täydellinen. Noniin. Aika alkaa nyt. Pikachu. Joo. Helppo. No niin, mä arvasin ton, eli peli on tällä hetkellä 13-14, eli mä johan vieläkin. Seuraavaan piirrokseen mennään. Pelle. Elvis. Laulaja. Herra jestas sentään. Mikä toi on? No toi on ensinnäkin nuoli siihen. Joo, ihan sikahieno nuoli. No niin, kun mä yritin selvittää sitä sulle vielä, mutta toi on ihan selvä Robin pakkaleen. Come on, miten sä et näe tätä? Mitä tekemistä on kysymysmerkillä? No niin, mä sanon, että niin kuin toi nuoli, kuka tämä on? Alkaa nyt.
Sanni. Ei, oota. Tää nyt tulee tämmönen... Beyoncé. Näin. Ja sitten... Ja sitten... Pete Parkkonen. Joo! Oikeesti. Ei oo todellista. Tein tuon sadepilvet, oot se kohta sata. Toi Einstein. Mummo. Mitä toi on? Mummo rannalla. Miten sä et arvannut tätä? Mikä tää Come on? Come on, se on Marilyn Monroe. Ihan selvä. Mikä fiilis toi Einstein tukaan sille? Mä halusin näyttää, että se oli, niin kuvastaa sitä, että se on jotenkin... Oh yeah! Peli on 15-15. Tää on hyvin tärkeää, että mä voitan tän. Nyt lähti. Aurinko. Ei. Aurinkomies. Aurinkomies. The Rock. Kenellä on pinkit hiukset? Toi... Antti Tuisku. Joo. Miklun vuoro. Aika alkaa nyt. Onkohan tää sit se? Tää on se Einstein. Kyllä. Albert Einstein. Aika alkaa nyt. Okei, kyseessä on varmaankin tummaihoinen mies. Onks sillä? En tiedä, onks sillä partaa. Mr. T. Ei. The Rock. Ei. Herra Perunapää. Ei, tää on random tää puhe, en tiedä, onks sillä tällä. Mikä olet? Kanye West. Kanye West. Aika alkaa. Nyt. Vittu. Mitä? Mikä? Mitä vaan ne hauskaa? Iskuneet. Muumimamma. Peli on 18-18. Kaksi lappua jäljellä. Jännää tulee. Noniin. Toivottavasti tää henkilö ei katso tätä videoa. Joo. Eiku. Näin. Tässä ehkä saatat arvata paremmin. Jaa. Mitä? onks toi Roni? Joo. Viimeinen lappu. Joo. Mikkihiiri. Minnihiiri. Joo. Ihan selvästi se on kyllä. Ikävä kyllä kävi nyt sillä tavalla, että peli päättyi tasan 21-21. Mutta me keksittiin tietenkin ratkaisu, koska meillä ei ole mitään tasapelejä. Nyt siis pyydämme meidän virallisen valvojamme piirtämään meille jonkun hahmon, ihmisen tai asian. Ja meidän pitää arvata se, ja kumpi arvaa eka, voittaa koko kisan. Okei, ei siis koko aamuska, vaan tän jakson. Tulepas tänne, virallinen valvoja! Hei! Piirrä meille. Mä tuun piirtämään. Oletteko valmiita? Joo. Kyllä. Noni, nyt lähtee. Nallepu! Aivan oikein! Onneksi olkoon! Yes! Siitä sait sara. Miten sä voit muka tietää? No se on ihan selvä nallepu. Eihän oo. Onpas. Peli on siis vasta alkanut sara. 2-2. Ei oo totta kuinka kiva juttu. Ihan sika kiva juttu. Onks sunkin mielestä? Kiva joo, kuulla. Ihan sairaan kiva. Kiva kuulla oikeesti, että säkin tykkää siitä. Ensi viikon perjantaina tulee taas uutta skabailua. Nähdään silloin. Moi moi. Moi moi.